Moikka ja tervetuloa uuden Karavan koeajojakson pariin. Tänään koeajossa on nelivetosen Mersu Sprinterin alustalle rakennettu Hymer ML570 crossover-erikoismalli. Tämä auto suorastaan huutaa päästä maastoon. Erittäin rouheen näköinen. Täällä on BF Goodreadsin isot muhkeet pyörät alla. Alumiininen suojapelti tuolla akseliston edessä. Ylhäällä lisävaloa ja muutenkin tämmöinen muhkeen näköinen hyvällä maavaralla varusteltu auto. Mutta tässä kohtaa katsotaan tekniset tiedot ja sitten mennään eteenpäin. Siinä oli tekniset tiedot. Katsotaan seuraavaksi tämä auto ulkoapäin läpi. Värityshän tässä on tämmöinen metallihohto, graffitiharmaa, hopeaharmaa yhdistelmä, höystetty tämmöisellä neonvihreällä raidalla ja crossover-teksteillä. Kun on kyse tämmöisestä korkean maavaran omaavasta autosta, niin silloin on hyvä, että täällä on sähköinen rappune auttamassa sisäänkäyntiä. Ovessa on ikkuna, mikä tuo valoa sisälle. Sen yläpuolella on sitten luonnollisesti LED-valastus, jolla saadaan tämä sisäänkäynnin edusta valastua. Auto on erittäin hyvin varusteltu ja yhtenä varusteena vakiona kuuluu tämä pitkä markiisi. Sitten on keittiön ikkuna, avattava ikkuna. Mennään tänne taaksepäin. Takarenkaan takana on sähkön sisäänotto. 120-litrasen raikasvesitankin täyttöpiste. Ja tässä alapuolella on sitten 100-litrasen harmaavesisäiliön tyhjennysputken pää. Katkaisin on tuolla ohjaamossa. Tässähän on sähköinen harmaaveden tyhjennysjärjestelmä. Sitten takaluukkuu kohti. 121 senttiä korkea ja 350 kiloa kantava takatalli on erittäin laadukkaan näköinen. Täällä on alumiininen rihlattu pohjapelti, huopa, verhoilut sekä sitten täällä puuta. Hyvät lokerot tarvikkeille saa järjestykseen tavarat. Ja sitten mikä pistää silmään, niin on tämä Fiskardsin, suomalaisen Fiskardsin ja Hymerin yhteistyö. Eli täältä löytyy vakiona sitten eräsetti, missä on kenttälapioa, vähän kirvestä ja puukkoa. No muuta varustelua, niin erittäin kätevä ulkosuihku. Sille on aina käyttöä. Sitten täällä on 230 pistokkeita, 2 kappaletta. Takatallihan on luonnollisesti lämmitetty ja eristetty. Ja täällä on oikeasti niin tilaa vaikka polkupyörälle tai jopa skootterillekin. Mutta sellainen oli tämä takatalli ja seuraavaksi mua silmään pistää täällä auton takana olevat tikkaat. Lähdetään kurkkaamaan, mitä tuolla katolla on. Lasketaan nämä taittuvat tikkaat alas ja kiivetään tuonne ylös katsoa, mitä siellä katolta löytyy. Sellaista oli tuolla katolla, hienot kattokaiteet ja aurinkopaneelit. Tuolla ylhäällä Hymerin logon alapuolella on sitten peruutuskamera ja sitten mun mielestä erittäin makea juttu, että tähän autoon sopiva täyskokoinen muhkea varapyörä täällä takana. Tulee semmoista old school meininkiä tämän kanssa. Mut hei, katsotaan tuon kuskin puoli nyt seuraavaksi. Ja sitten täällä kuskin puolella, niin täällä on kanssa iso takatallin ovi. Ja se on mun mielestä semmoinen asia, mikä pitäisi melkein vakiona olla joka matkailuautossa, koska se helpottaa niin paljon takatallin purkamista ja lastaamista. No oven yläpuolella on sitten avattava makuuhuoneen ikkuna ja täällä on kaasupullojen kaapin ovi. Täällä on paikat 2-5 kilon kaasupullolle ja ne on sijoitettu tänne peräkkäin. Kaasuhan tässä autossa käytetään kokkaamiseen ja tarvittaessa jääkaappiin, koska tässä autossa on Truman
dieselkäyttöinen lämmitin. No erikoisuutena täällä sitten on vielä paikka ylimääräiselle Kempsan kasetille ja luonnollisesti vakiovarusteena sitten kuuluu se kasettikin mukaan. Sitten seuraavaksi täällä on se varsinainen Kempsan kasetin luukku ja siellä tietenkin kasetti mukana. Ja tässä on sitten tämä dieselkäyttöisen Truman pakoputki. Ylempänä niin täällä on sitten Dineten avattava ikkuna ja tämän luukun takaa täällä on sitten auton sähkökeskusta, hupipuolen sähkökeskusta, eli täällä on 1800 wattinen inverteri sekä laturit ja täällä alhaalla on sitten lämmitetyssä tilassa on 2 kappaletta 135 amperitunnin litiumakkuja ja sitten 95 amperituntinen AGM-akku ja täällä on vielä tämä akkujen älyboksi. Eli tämä autohan on hyvin omavaraiseksi tehty, että jos tällä nyt sitten pääsee nelivedolla syvälle puskaan, niin kyllä sitten näillä varustuksilla niin siellä puskassa myös pärjää pitkään. Mutta joo, tästä kun katsotaan vielä, että täällä on polttoainetankin täyttöpisteet, niin me ollaan kierretty auto aika hyvin ulkoa läpi kotasin, niin katsotaan toi ohjaamo ja lähdetään sitten katsomaan, minkälainen tää on itse ajossa. Pikkasen joutuu kiipeä tänne ylös, kun on niin korkea maavara. No joo, katsotaan tätä koetaulua ja muuten tätä ohjaamoa. No kun tässä istuu, nämä on Mersun omat penkit, niin heti on tämmönen jämäkkä olo. Täällä on hyvin muotoiltu nämä sivutuet. Tää on aika kuppimainen penkki ja tässä on sitten reisille, niin tätä saa säädettyä tätä reisien tukea pituussuunnassa erikseen ja muutenkin löytyy kallistuksen säätöä ja muuta. Hän saa aika hyvänä olosen asennon. Ratti itsessään, niin tää on sekä syvyyssuunnassa että kallistussuunnassa tilttaava ratti. Tähän saa hyvinkin tämmöisen henkilöautomaisen ajoasennon. Ratti muutenkin on tämmöinen miellyttävää tuntunen nahkaratti, vähän urheilullinen ja monitoimiratti. Täällä on vakionopeuden säädin tai adaptiivinen vakionopeuden säädin. Sitten on nopeuslimitteriä saa laitettua ja sitten täällä on muutenkin tämän multimedia-soittimen säätimiä, volumesäädöt ja muita säätimiä sekä hands-free-toiminnon säätimet luonnollisesti. Tässä multimedia-soittimessa niin täällä on navigoinnit, stereot ja peruutuskameran näyttö. Alapuolella on sitten ilmastoinnin ohjaimet. Ja sitten täällä, kun mennään nappuloita katsomaan, niin täällä on vaihteen alennin sekä ton sähköisen rappusen nostin, että jos se on sattunut jäämään alas, niin sen saa täältä nostettua sisään sitten. Ja lisävalojen katkaisin ja sitten toi harmaa vesi tankin tyhjennyskatkaisin on tossa. Autohan on niin sanottu avaimeton auto, eli täällä on start ja stop nappula tossa. Täällä oven puolella sitten niin täällä on valojen ohjausyksikkö ja sitten sähköiset peilit, niiden säätimet, sähköikkunat ja keskuslukituksen sitten lukitsin nappi tuossa vielä. Ja näin. Hyvän tuntunen tää on ja tyylikkään näköinen. No sellainen on vielä, että täällä on sitten kasettiverhot näköjään, eli tän saa sitten pimennettyäkin vielä. Mutta nyt tekee mieli lähteä jo ajamaan tällä. Eiköhän lähdetä koeajamaan. Ja nyt se rappunen sit sisään. Okei, nyt mennään.
Tuotiin tämä auto semmoiseen maastoon, missä tämän auton ajo-ominaisuudet ehkä pääsee parhaimmillaan esille. Tultiin nimittäin motocross-radalle. Ja täällä on sopivan tämmönen sohjonen, on lunta, on kuraa, pehmeätä maastoa. Eli jos tämä auto täällä pärjää, niin sit mä uskon, että tää pärjää kyllä jokaisessa mökkitiellä ja mihin vaan puskaparkkiin tällaisella autolla haluaa, niin nyt lähdetään testaamaan. Okei, aloitetaan tällaisella perus epätasainen kuranen tie ja sittenhän meillä lähteekin näköjään tuosta tuommoista vähän jyrkempää nousua jo seuraavaksi eteen tulee. Lunta hyvin menee tässä tämmöisessä sohjossa ja nyt meillä on vaihteen alinnin päällä ja ei muut kun lähdetään kohti ylös. Ja sitten tullaan tätä hyppyriä alaspäin. Nätisti tää tulee. Sitten on pientä epätasaisuutta vielä. Katsotaan miten tää täällä menee. Hyvin menee. Ei mitään ongelmaa. Täällähän on todella tämmönen liukas. Hyvin nää all-terrain renkaat. Näissä on sen verran rouheempi tää kuvio, niin se kanssa niinku auttaa tähän hyvin pitoon. Nyt seuraavaksi lähdetään kokeilemaan tuommoista niin sanottua pöytähyppyriä, miten tää tosta menee ylös. Voin sanoa, että tämä auto tähän mennessä on osoittanut, että ehkä enemmän kuskilta loppuu puhti kuin autolta, että minne tää kiipee. Ja hyvinhän se tuli tännekin ylös, että voisi ehkä kommentoida, että harva mökkitie on tämmönen, että kyllä tällä ihan jokaiseen perusmökkipaikkaan pääsee ja näin poispäin. Ja aika syvälle puskaankin voisi sanoa, että kyllä tää on auto, jokaisen puskaparkkeilijan unelma-auto. Pääsee ihan omaan rauhaan. Kyllä makeasti menee täällä, että siis tää vaan möyryy menemään, ihan sama minkälaista kuraa on tai tossa oli tuommoista vettä ja sohjoa ja meni aika syvällekin, niin tää vaan jatkaa matkaa, eikä noin hyppyritkään jyrkät ylä- ja alamäet tunnu missään, että kun kuski vaan uskaltaa painaa, niin kyllä tää menee. Että tällä kyllä pääsee semmosiin paikkoihin, millä tavallisella kaksivetosella tai muuten tavallisella maavaralla varustetulla autolla niin ei olisi kyllä mitään asiaa. Että kyllähän tää todella makeasti täällä menee. Nyt oikeastaan sitten vaan lähdetään kokeilemaan, että miten tää sitten käyttäytyy maantiellä. Että jos tää on yhtä hyvä maantiellä kuin maastossa, niin ai että, kyllä on onnistunut paketti sitten. Nyt ollaan päästy
pois sieltä montulta tällaiselle maantielle ja auto on kyllä hiljainen, että moottorimelua ei nimeksikään. Ja nämä renkaat, mulla oli pikkainen pelko näistä isoista muhkeista ja aika rouheen kuviolla varustetuista renkaista, että noinkohan nämä olisi semmoiset niinku traktoriomaiset pyörät, mutta ei, nämä menee yllättävänkin pehmeästi ja mukavasti ja tää auto on niinku oikein hyvä ajettava. Tie kun kääntelee ja vääntelee ja keinuu, niin totta kai täällä ylhäällä vähän heilutaan, mutta niin penkit on tosi tämmöiset, tässä on hyvä sivutuki ja ajoasennon saa todella hyväksi, niin täällä pysyy tukevasti kyllä jakkaralla ja alusta sinänsä, vaikka tää nyt näissä tämmöisissä tien keinahteluissa, niin kun tää auto keinuu, niin tää on samaan aikaan jousitus on pehmeä, mutta jämäkkä. Tässä on hyvät kaareominaisuudet kuitenkin tällä autolla ajaa. Mut seuraavaksi lähdetään kokeilemaan vielä tuonne moottoritielle, että minkälainen matka-auto tää sitten on. Joo, nyt lähdetään kiihdyttämään moottoritielle. Hyvinhän tää tuntuu kiihtyvän ja vaihteet vaihtaa nätisti, pehmeästi. Nyt meillä on 100 vauhtia. Liitytään tähän motorille ja tämmöisessä 100 vauhdissa niin täällä on kierrokset on täällä alle 2 tonnissa. Melutaso on kyllä erittäin sivistynyt näistä rouheista isoista pyöristä huolimatta, niin vaikka on tämmönen kulunut asfaltti, niin ei paljon tarvi ääntä korottaa kun puhuu. Ja sisätilan ei tule mitään meteliä, todella nätisti koko korin rakenne ja kaikki pehmeästi tulee. Tässä on vähän uria tässä tiellä, niin siitä huolimatta tämä auto menee kyllä vakaasti. Oikein niin kuin, ei oikein hakemallakaan saa niin kuin kauheasti moitittavaa tästä, että tietenkin mitä nyt Mersulta sopii odottaakin. Jos tämän tyyppistä maastokelpoista luksus matkakumppania niin kuin hakee, niin kyllä mä sanon, että tässä en tiedä onko niin kuin edes vaihtoehtoja, että tää kyllä tuntuu erittäin miellyttävältä autolta ja ajettavalta, mutta mennään nyt seuraavaksi ajetaan tää halliin ja lähdetään katsoa sitten näitä sisäosia. Koeajo suoritettu takaisin autohallissa ja olihan tää makea auto ajaa. Katsotaan tätä sisäosaa nyt seuraavaksi tässä ja ensiksi tietenkin niin nämä etupenkit on kapteenipenkit kääntyvät sellaiset ja sitten meillä on pöytä, joka me voidaan liikuttaa joka suuntaan. Se helpottaa tietenkin pöydän ympärillä olemista. L-mallinen, tässä on kulmasohva, 2 lisäpaikkaa täällä matkustajia varten vöillä. Sitten on Dineten ikkuna, mikä katsottiin ulkopuoleltakin jo. Ja tuolla sitten on vielä 230 töpseliä USB-töpselit. Ja lukuvaloakin siellä on sitten. No katsotaan tähän yläpuolelle, niin ensiksi tässä on tämmöiset pienet tarvikelokerot. Ja täällä ylhäällä sitten tämmönen vähän pidempi hylly. Ja molemmissa päissä on sitten vielä erikseen lukuvalot, karttavalot. No pään yläpuolella meillä on tosi leveä iso panorama-kattoikkuna, avattava kattoikkuna ja täällä on sitten pimennysverhoa sekä hyttysverhoa siihen. Tämän Dineten ikkunan yläpuolella meillä puolestaan täällä on sitten iso kaappi
se on jaettu 2 osaan. Siinä on ensiksi ihan tavaroille, mutta sen jälkeen vähän auton tekniikkaa taas, koska täällä on sitten aurinkopaneelien näyttö sekä ton akkujen latauksen näyttö on siellä. Ja sitten täällä on erikseen vielä tuolle inverterille kytkin. Joo, ne löytyy siltä puolelta. Ja sitten taas täältä sisäänkäynnin puolelta, niin tässä on 3 vaatekoukkua ja sitten täällä on nämä paneelit. Katsotaan nämä paneelit tarkemmin. Ja vasemmalta oikealle, kun katsotaan, niin tässä on tämä Dieseltruman ohjauspaneeli. Siellä on lämmön säädöt, lämpimän veden säädöt. Saadaan valita energialähde, dieseli tai sähkö tai niiden sekoitus sekä puhallustehot ja näin poispäin. Ja tämä on Ainet Ready, tämä paneeli. Sitten mennään tähän 12 voltin paneeliin, niin täällä on ensimmäisenä, näkyy ensinnäkin, että auto on verkkovirrassa ja näin ollen sitten myös hupiakutkin on täysvaraus. Raikasvesisäiliön tasomittari ja harmaa vesisäiliön tasomittari. Ja kun pyöräytetään kerran vielä, niin saadaan sitten auton ajoakkujen tasovarauksen mittaus. Ja sitten tästä napista painamalla me saadaan 12 voltin järjestelmä joko pois päältä tai päälle. Ja nyt me lähdetään katsoa tuota keittiöä. Keittiön tuo valo tässä yläpuolella oleva iso veivillä avattava panoraama kattoluukku ja sen kranssissa olevat nämä LED-valot. Työtason yläpuolella on leveä valaistu kaappi, yläkaappi, jossa mahtuu tavaraa kyllä aika melkoisesti. Alapuolella 3 työvaloa, LED-valoa siellä ja sitten täällä on vielä 2 kappaletta 230 pistorasioita, koukut. Ja työtasolla sitten ensimmäisen lasikannen alla, niin täällä on rosteri lavuaari ja hana kääntyy siihen. Toisen kannen alla, niin täällä on 3 polttimoinen liesi. Täältä nostetaan lisätaso, niin tässä se keittiön työskentelypiste sitten kokonaisuudessaan onkin ja kyllähän tässä pystyy hyvin kokkailemaan. Tässä työtason alla, niin täällä on sitten tunnelmavalasin, LED-tunnelmavalo, mutta sillä on toinenkin funktio, nimittäin kun tässä on 2 tämmöistä matalampaa leveätä vetolaatikkoa ja kun me avataan se, niin tämä LED-valasin valaisee hyvin tämän vetolaatikon ja täällä on sitten aterimille lokerikot ja tuohon mahtuu sitten lautasia kuppeja mitä vaan. No täällä alapuolella sitten alhaalla onkin sitten syvempi kaappi vielä tai vetolaatikko ja täällähän tänne mahtuu sitten jo kattila jos toinenkin ja siellä on vielä roskis sitten. Ja laatikot sulkeutuu tällä soft close-menetelmällä. Tedfordin korkea jääkaappi. Täällä on vetokori juomia varten, sitten hyllyjä ja täällä ylhäällä sitten integroitu pakastin vielä. Tässä mun pään yläpuolella niin ilmanvaihdosta vastaa sitten sähkötoimisella tuulettimella oleva kattoluukku. Ja tällä vessan puolella sitten, niin tässä on sitten peili, missä voi laittaa hiuksia tai katsoa, että kaulukset on ok ennen kuin lähtee sitten ulos. Ja tosta ottaa vaikka takin sitten naulakosta mukaan. Mutta hei, seuraavaksi on vessa ja perinteisen vessatestin aika. Perinteinen vessatesti, tilavuustesti. Hyvin on jaloille tilaa. Täällä on metritolkulla tilaa ja myös sivusuunnassa on tilaa hyvin. Täällä on vessa, paperi, lenkki ja sitten mennäänkin valokatkaisijaa, on lokeroa ja tämmöistä hyllytasoa tarvikkeille. Ja täällä on sitten kaappi lisää saniteettituotteille tilaa. Ylhäällä tuolla on 230 virtapistoke ja sitten siellä on tämän auton vesipumpun katkaisin. Valaistu peili ja ylhäällä on sitten vielä avattava kattoluukku, joten tuuletus käy hyvin. Sen lisäksi tässä on veskissä vielä kyllä toi raitisilma tuuletusaukko. Suihku tästä tulee niin, että tämä lavuaari ja tämä seinä käännetään tähän pöntön päälle.
ML570 crossoverin makuutilat on niin sanottu erillisvuoden malli, johon sitten tällaisella lisäpalalla tästä saadaan rakennettua täysleveä, todella leveä parivuode, johon mahtuu kyllä sitten nukkumaan 3 henkeä. Lisävuoteen saa vielä rakennettua tuosta Dineten sohvasta ja pöydästä. Molemmilla puolilla sänkyjen alla on vaatekomerot, apukuskin puolella todella iso hengaritangolla varustettu kaappi ja kuskin puolella vastaavasti sitten hyllyllä varustettu kaappi. Lisätilaa, tässä kaappitilaa on täällä ylhäällä molemmilla laidoilla leveät yläkaapit ja kaapit jatkuu täällä auton perällä. Auton takaseinällä on sitten molemmilla puolilla lukuvalot ja sitten tässä keskellä vielä on USB-töpseli ja 12 voltin töpseli, 230 töpseli ja sitten näppärät hyllyt vielä tavaroille. Ja keskellä kattoa vielä kattoluukku. Mutta tällainen oli ML570 crossoveri, Hymerin maastokelpoinen luksusmatkailuauto. Kiva kun katsoit tämän jakson ja tervetuloa uuden jakson pariin. Moikka!